Missä Jorki ollaan? Ollaan Pekingin tällä radalla. Tämähän on vanha formula-rata ja niin kuin näkyy kanssa, niin puitteet on aika viimeisen päälle tässä. Ei olla vielä niin kuin varikolla. Kyllä, eli varikkoalue tulee varmaan tänne, mutta nyt ollaan saavuttu kisapaikalle, eli nimenomaan se, minkä takia tänne on tullut. Ja tuolla näkyykin Royal Drift Series, siellä on pari tollasta pop-upia tuossa. Mut joo, tänään on vain ja ainoastaan tarkoitus katsella, kun ne laittaa niinkö kaikki tänne valmiiksi pystyy, eli ne niinkö parikot kasaahan ja sitten me käydään rataan tutustua, eli käydään se käveleskelee läpi tänään. Ja huomenna alkaa sitten treenit. Mikä on tässä rata? Siinäkö on rata? Oh. V1 Autoworld. Ja mä ajetaan mun mielestä tää osuus. Tuosta mä paino. Entry. Seinä. Aika jännä näillä millä tää on kiinni. Tää on tosiaan auki ja tää koko seinä tästä. Ja siinä on tuommoiset niinkö lukot tai vaijerit vaan millä se on kiinni. Terve vaan. Rohkeasti kävelee välistä. Se on tiimipatta päällä ja driveri lätkä kaulassa, eli ilmoittautuminen on tehty. Täällä pojat kasailee varikkua, niillä on aika pitkän näköisesti on tässä tulee varikkua, mutta onhan siinä autojakin taitaa olla, onko siinä 6 autoa tuossa tiimissä, niin aika pitkästi pitää varikkotila ollakin tässä. Ja tosiaan niin täällä on muitakin Eurooppa-kuskia, täällä on Korpulininski on täällä, sitten on Fontini on täällä, sitten täällä on Orjan Nilsen on täällä ja aika paljon tänne on tullut niin Eurooppa-kuskeja kanssa ajaa, niin on makia. Mut joo, käydään vielä tänään käydään syömässä tossa ja huomenna alkaa aikaisesti aamulla tää kilpahommat täällä, että olikohan 8.30 kuljettajakokous. Ensimmäinen ajopäivä on tänään. Aamupala on syöty, eilen käydin tekemään tosiaan se ilmoittautuminen ja kaikki muut radalle. Ja nyt lähdetään eka kertaa sinne treenaamaan, niin katsotaan kuin käy. Onneksi ollaan aika liikkeellä 10 se oli tää hotellista radan. Räpi pauhaa heti aamusta täällä. Ei mitään, hyvää fiilis. Täällä on sama tuomari, joka on Driftmasterissa Verno, niin se on täällä tuomarina ja siinä on televisio, siinä on meidän englanninkielinen, joka kääntää sen niin meille englanniksi. Ja Paveli on täällä, sehän ajaa tosiaan kanssa. Niin, on kyllä hyvä. The green flag means that you may continue on your moving subject to official commands. Siinä on palakinnat mitä täällä on ja on aika makian näköisiä. Verenpaine katsotaan aamulla ja puhallus. Joo, tää on tosiaan aika uutta, että puhallustesti ja sitten verenpaineet mitataan. Näyttelevä ihan ok paineet, eli ei mitään hätää. Nyt mennään auton tykö käydään katsomaan, siellä on kaikki ok ja tutkitaan ja kohta päästään varmaan ihan oikeasti treenaamaan. Kaikki ajokamat oltava mukana nyt kun menee alkakatosta. Jaa, mennäänpä takaa sille auton katsastus. Siinä on japanilainen kuski, semmosia autoja. 86 on vaikka minkä näköistä, aika makia. Siinä meikäläisen 200 höpääji. Voi vaan kysyä, että onko täällä lämmin. Tulee pikkusen verta hikiin. On sitten niinku oikeasti kuuma. Ekat vedot ajettu. Siinä on meikään mekaanikot. On niin erilainen auto ajaa, kun voi mun auto olla. Siis, eka treeni me ei keretty ollenkaan, auton katsastus ei ollut
se loppu se katsastus, niin ei kerennyt katsastaa. Toiseen treeniin mä sain yhdet renkaat, en yhtään eheää vetua. Ja nyt kolmanteen treeniin on saanut ajettua, niin nyt on toiset renkaat alla. Eikä yhtään eheää vetua. Mä en osaa ajaa tuolla, koska siellä ei ole yhtään alavääntöä. Ja sitten välitys oli alakussa päällä. Nyt on varmaan parempi tuo välsä, niin se rupeaa ehkä paranee siitä. On sitten niin säätyä ja penkki on vähän huonoa kohtaa mulle. Koitetaan hakia. Meillä on vähän treeniä onneksi täällä. Tää reeniä on sillä, että huomenakin pääsee vielä. Juomapullo käytössä. Joo, ei kyllä niinkö, ei lähe, ei viereenkään. Aivan hirviää paskaa mua ajaminen. Mutta eihän mitään. Koitetaan nyt saada onnistuu pikkuhiljaa paremmin, mutta ei tosiaan vielä on kyllä nyt niin tosi hankala ajaminen. Ei mätsää yhtään. Tuo moottori on mulle tosi hankala, kun se ei niin veä alhaalta. Se olisi toinen treenipäivä alkanut. Syömään ja sitten tai ensin laitettiin vähän autoa, saatiin mulle radiopuhelin toimii ja tehtiin viimeisen penkkisäännöt ja kaikki muut siihen. Mutta sitten hotellille ja ihan ok sain nukuttua, mutta 7 tuntia olin nukkunut, kun kahtoi sormuksesta, että paljonko olin nukkunut. Ja 6 aikaan tosiaan. Sanoisin, jos tää sammuu tää puhelin. Mä oon yrittänyt nyt muutaman kerran kuvata ja täällä on siis niin kuuma, että tää iPhone vaan niinkö ylikuumenee. Ja nyt on tosiaan semmonen tilanne, että saatiin ekat treenit ajettua. Nyt alkaa ajo, kun kulkee ihan eri lailla. Siis hirviä lypsämistä tuollaisella jitsatallahan se ajaminen on, mutta ei se, kyllä se siitä pikkuhiljaa paranee. Ja pikkusäätöjä tosiaan tehtiin siihen, niin se sillä paranee kummasti. Treenit ajettu, eka reeni, nyt alkoi sujuu huomattavasti paremmin. Ja tosiaan mulla on puhelimen kanssa vähän ongelmia, ei saa kuvattua kaikkia videoita, toivotaan, että saan tästä jonkun verran. Mutta nyt alkoi löytyy paljon paremmin ja tosiaan tehtiin pikkusäätöjä autoa Antilakin puolelle, niin se on nyt huomattavasti parempi, mutta silti joutuu ajaa ihan täysin kaaspois. Ongelma meinaa olla siinä, että mulla ei mennä renkaat riittää 2 vetua, niin sen kanssa pitää vähän värkätä, mutta toivotaan, että se rupeaa menee. Tosiaan nyt alkaa, meillä on vielä toinen 1,5 tunnin treeni tänään ja huomenna on itse asiassa vain 1 veto ennen lajitteluja. Ja täällä on lajittelut siitä tosi erikoinen, että ajetaan 8 ryhmissä niitä lajitteluita ja ajetaan molemmat vedot heti peräkkäin. On jännä, mutta toivotaan, että kaikki menee ihan ok. Nyt on sillä, että tuolla on vaan niin älyttömän kuuma tuolla pihalla, niin me ollaan kierretty ihan joka paikka läpi, että me löydetään suihku. Ja nyt me löydettiin suihku, joten kaikki hyvin. Kyllä tää tästä vielä helpottaa. Kello on täällä nyt 11:15 Suomessa. Se tarkoittaa, että se on 6:07. Toinen treeni lähtee käyntiin ja on niin kuuma, että tuntuu, että tänne niin oikeasti läkähtyy. 12 minsaa ja sitten vedetään, mutta joo, ei mitään. Nyt on taas kamat päällä. Kuivattiin niitä auringossa ja sitten kypärille on täällä puhaltimet ja kaikki muutkin. Niin on koetettu saada vähän sen kuivemmaksi ja onneksi tosiaan pääsi käymään suihkussa. Niin vähän helpotti se, että se on kyllä niin iso ero siinä, että kun käy suihkussa, niin sitten ei ole semmonen hikinen ja paska. Toiset treenit saatu päätökseen ja nyt oli hyvä treeni. Ajettiin Jarkon kanssa paria jo aika paljon. Saatiin vetoja. 3 kertaa ajettiin toisiin kopiksi. Saatiin varmaan 10 rengasta varmaan ajettiin. Mulla on varmaan livestä ja GoProsta pitäisi olla matskua. Siitä näkee ne. Mutta joo, nyt oli mukava ajella kyllä ja rupesi vähän natsaakin paremmin. Että ei se ihan niin täydellistä ajat chaseissa varsinkin, niin tulee semmosia virheitä vielä. Että tuolla pitää olla tosi tarkkana ja tosi lähellä, että sä pystyt ajaa siinä, muuten sä ajat savua ihan täysin, niin se on tosi haastava siinä. Käytiin tosiaan suihkussa ja ilman pyyhettä oli vaihtopaita. Mä pesin lavuaarissa bokserit, niin mulla on ihan märkä perus. Ei varmaan näy, mutta on kuitenkin.
nyt mennään takaisin tuonne meidän koppiin ja siellä on ilmastointikone siellä kopissa, niin siellä vähän jähytellään ja katsotaanko B-ryhmä vielä ajaa, me oltiin A-ryhmässä. Ihan siistin näköinen patti siinä. Nää käyttää näköjään tässä tiimissä kaikilla, onko tuo V6 tuo. Ja nää on tosi hienoja nää autot. Se on niinku toi, mikä Time-Out-tiimi. Sitten tää on Kiinan Kaukone. Silloin kaikki pinkkiä, ajoasut on pinkkiä ynnä muuta. Täällä on meikän päällikkömekaanikot. Siinä on meikäläisen modori. Näyttäis olevan, että vielä on yhtenä kappaleena. Siinä on Jorkin moottori. Tässä on sitten se, mikä tuo yhden tyyppi, joka on Kiinan mestari, ja tuossa on se toinen auto. Siinä se istuskelee. Everything good? Siinä on yksi kuski ja siinä on yhden kuski ja siinä on yhden kuski ja siinä on yhden kuski. On autoja. Se väärälle linjalle, mutta joo, tosiaan tultiin käymään tämmöisessä spotteripaikassa. Vähän kattelee, että miltä näyttää. Lämmintä on. Siitä ne syöttelee. Me ollaan aika korkealla, tää on niinku 6. kerros. Katsotaanpa kun tulee nyt autot. Miten, onko hyvä? On tuote kyllä tämä. Kameeli. On vähän lämmin. Kato, sieltä tulee. Tuo oli kyllä myöhässä ja liian leviällä. Ja 8 muhisi. Tää on joku vippi. Siinä oli Horjan Nilsseni ajo Chasea. Nätisti ajo, mutta jotain vähän tapahtuu. En tiedä mikä pirssi tää on, mutta isoja firmoja on takana ja Verstappen.com on tässä. Tupe R. Ihan tyylikkään näköinen peli. Siinä oli Chang, meidän tiimin kuljettaja, ja se on moninkertainen Kiinan mestari. Kyllä. Ajaa sillä Mersulla täällä ja sitten myös ajelee sillä A9 Supralla. Nyt on kuvaajaa ja kameraa päällä. Tekee jotain mainosvideota, niin mulle tulee joku kyytiläinen tänne nyt ja sitten me saadaan niinku 3 vetua ajetaan, se Mersu tulee sitten ajaa Chasea mulle ja mä ajan sen eelle. Käski ajaa hiljaa, mennään ajaa täysin. Lajittelujärjestys arvotaan täällä. Ja se sai 1, mä sain 10, eli mä oon toisessa ryhmässä. Niin, nyt ajetaan. Tämä on niinku päivä, joka merkkaa oikeasti, eli lajittelupäivä ja muu spotteri. Tää on vähän erilainen. Vähän erilainen spotteri. Ei oo Viljamin matkassa, niin Immonen on täällä ja Jarkkohan jäi nukkuu, se on vasta, katsokko täällä arvotaan lajittelujärjestys. Niin mä nostin 10 numeron ja Jorki nosti 4-3, niin se ajaa vasta iltapäivällä. Mutta nyt mennään vähän tuonne koppiin, suunnitellaan ja sitten ruvetaan kahtoo lajittelua, että mitä ne arvostaa täällä ja miten. Siellä olisi pojat laittanut mulle pirssin valmiiksi. Auto pitäisi olla kaikin puolin ok. Ja tosiaan täällä on tää lajitteluhomma on, että se alkoi nyt 9 ja ne ajaa niinkö 8 ryhmissä. Ja kun mä nostin 10 numeron, niin mä oon toisessa ryhmässä. Ja noin 3 varttia menee yhdessä ryhmässä ja ne ajaa niinku 8 vetua tai 8 kuskia ja 1 pejon ja sitten toisen pejon ja siinä on lajittelut sitten ohi. Toivotaan, että kaikki menee hyvin. Vähän meinaa jännittää, että mitenhän se käy, mutta ei onneksi liikaa. Hyvin se menee. Keli on ihan jees. Ei onneksi sada. Ekalla lämpärivejolla niin ohjasti remmille puisaa.
No. Nyt mulla jää semmonen, että mä en saa ajaa yhtään lämpäriä enää ja mä oon tuossa last chance groupissa. Pojat sai remmin vaihettua. Pari mekaanikkoa siinä pörrää. Out there for a second run. Mika Keskikorpi has been able to fix the machinery there for 0 mileage. Running out there today in a BMW M2 and is going to be absolutely going forward for it. So now this is going to be a whole heap of fun and saying, right, can I get this in and marked up? Nice stuff for OZ1. Gather it back. OZ2. Everything holds on the line. Mika Keskikorpi. Then at OZ3. Get it to gear in. Yes. Lovely. Now going to work through ITG2, ITG3. Oh, this is a lovely run by Mika Keskikorpi. Did you expect anything less from a Finnish talent like him? OZ1 looked great. OZ2 was setting itself up nicely. Natural all the way. Trying to get it to D-cell and just it hung for an eternity as it walked into ITG1. Oh, Mika. Oh, Mika. Nice. Very nice. Ooh. There's the look underneath, and I think we're going to see a nice new mark up at the top. 91 for Mika Keskikorpi, 48 on the line, 19 on the angle, 9, 8 and 7. So the key being later throttle through the second part, OZ3 -2 on the line, a slight adjustment in sector 1 on pace, and a small correction on the angle. Lovely stuff from Mika Keskikorpi. Did you expect anything less than that? Elikkä mulla meni ekassa rikki se remmi ja nyt mä päätin, että mä ajan vaan yhden vejon ja onneksi ajoin yhden vejon, koska se on se toinen remmi, joka on siellä nyt rikki. Ei olisi kestänyt 2 vetua tuo remmi, niin ajoin sitten tuo yhden ja 91 pisteet, eli on tyytyväinen. Nyt vaan pitää saada kuntoon toi. Eli tosiaan se uuskin remmi meni rikki, mutta nyt nämä pojat päätti tehdä semmosen ratkaisun, että ne laittaa mulle sähköhydrauliset tehostajan pumput tähän. Eli siellä on nyt letkustot, sitten sinne tulee 2 Forsan pumppua, näyttäisi olevan präniköitä. Katsotaan mitä sitten alkaa pelaamaan, mutta vaihtaa tosiaan noit, että mekaaninen Pekka, niin nyt jos remmi lähtee irti, niin se ei lopu se ajaminen heti siihen, kunhan akussa riittää virta. Pojat on painanut pari pumppua sinne näköjään kiinni ja hitsannut vähän kiinnikettä turvakaareen ihan luonnollisesti. Ja siellä ne on. Everything good? Nyt niin ne vaihtoi tänne lyhyemmän remmi. Ja mä en tiedä, tuo kiristäjä ei välttämättä ollut siinä. Ja tosiaan nyt ne laittoi 2 tänne, eli täällä on vararemmit valmiina, koska tää pitää aina purkaa tää pilletti, niinkö remmi tästä pois, mikä on kuivasumpulle. Ja laittaa varalle ja nippusteella kiinni sinne. Tuo jää nyt pois käytöstä. Meikäläisen päivähän on nyt ohi, eli 4 vaan tosiaan pääsee siihen top 4 showdowniin ja siellä on mennyt aivan hulluna porukkaa eilen. Minun mielestä pisteytys ei oo sellainen, eli se vaihtui kyllä tosi paljon versus siihen vaikka minkä mä ajoin versus sitten mitä muut on ajanut, niin ei oo niin kohdallaan kyllä nyt täällä. Jorkia jää kohta, toivotaan silleen, että se pesee kaikilla niin sanotusti lattiaa ja kaikki menee sillä hyvin, niin mä tulin Immosen kanssa kattelemaan tänne. Jarkkola kulma lentää jotain tuolta vehkeestä ulos, mutta se kokeilee nyt ajaa tää vejo. Yes. Se oli eheä veto Jarkko. Jarkko painaa 5 pytyillä Jitsetalla.
On soundi. On soundi. Yes, on peli. Lajittelupäivä ohi. Sillä yhdellä vedolla 91 pistettä ja sija 9. No, hyvä uutinen on se, että päästiin onneksi kaavioon. Huono uutinen on se, että tosiaan sillä mun vejolla sitten tulee enemmän pisteitä. Ja toinen huono uutinen, niin mun vastustaja on Kaitakki, joka on ihan pirun kova kuski, joten tulee oleen haastava top 3-2. Käytiin suihkussa täällä kisapaikalla ja nyt mennään vielä käymään sitten briefingissä, joka on täällä. Ja briefingejähän täällä on nyt, niin tää on 4. briefingi meillä. Niitä on todella paljon. Pojat vaihto 2 sähköhydraulista pumppua ja nyt mä oon testaamassa, että pelaako ja hyvin tuntuis pelaavan. Tää on tosiaan nyt 2 Opelin pumpulla. Ai mitään hätää, kaikki ok. Sinne ne tosiaan laittopumput, niin siellä on nyt 2 pumppua ja kaverit on näköjään, ei ollut toista liititä, niin potannut tuo. Siinä ne on hitsannut, tehnyt kiinnikkeet ja laittanut. Eikä et siinä on muuta kuin huomenna vaan reeneihin ja vetoja. Thanks boys, good job! Loppuun sitten hetkinen, oota siis. Sehän oli lämpäriveto ensin. Joo, lämpäriveto, niin auto ei pelaa laisinkaan. Just että jakso sutia vedon loppuun ja sitten mietittiin, että no mitä se voi saa autoon koskea, että täytyisi kavereilla on kuvaaja mukana ja pistää nakitetaan minut tuohon hommiin. Nissani antoi ja Ruokailussa se on hyvä. Paistaa meille pippiä koko ajan ja nyt on tosiaan tänään ruokailu ja huomenna aamulla 7.30 lähdetään aamulla hotellille. On hyvät setit. Moni teistä tykkää seurata meidän kanavaa, sen takia me korjataan täällä monenlaisia juttuja. Mutta jos teitä ei itseä kiinnosta korjata yhtään, mutta te haluatte ostaa jonkun edullisen auton, niin Copartti. Niillähän on tosiaan paljon ajoneuvoja, mitkä ei ole kolaröityjä tai niissä ei ole mitään mekaanista vikaa. Eli ne voi olla esimerkiksi rahoitusyhtiön vanhoja autoja, mikä on tämmöisiä poishakuajoneuvoja, niin semmosia löytyy sieltä. Eli ei muuta kuin rupia sieltä vaan huutaa ja sä saat valmiin auto, millä pääset suoraan liikenteeseen sitten. Totta kai voi olla jotakin tämmöisiä, että katsastus on ummessa tai näin, mutta ne on tosiaan semmosia ajoneuvoja löytyy sieltä ja niillä on tosi hyvin niistäkin kirjoitettu sitten kaikki, että jos siellä on jotakin pieniä narmuja tai näitä, niin nekin löytyy sitten sieltä. Mutta kannattaa oikeasti tsekata Copartin valikoima, niin sieltä saattaa löytyä sitten ihan semmosia ajoneuvoja tosiaan, mitä ei ole kolaroitu. Ja niillä on vielä hyvä, että kun laittaa sinne hakuehtoihin, että ei kolarivaurio, niin sieltä tulee ne autot, mitkä ei ole kolaroitu. Kiinassa viimeinen aamu ja ensi yönä on lähtö tosiaan pois ja tänään on kisapäivä. Ja kello on 7:30 aamulla, aamupala on syöty ja ihan hyvä olo. Sanotaanko, että tähän unirytmiin niin vähän liiankin hyvä olo, että kun tietää, että Suomeen kun menee, niin muuttuu unirytmi aika paljon. Eiköhän se siitä. Kaitakin spotteri on siinä Ferrarilla yhtä aikaa liikennevalossa. No Jarkko. No niin. Onko sä valmis päivää? Totta kai joo. Tänään vetää. Kaitak, Yeah. you ready for this today? Yes, today. Fantastic. Yeah. Me and Kaitak is going to drive against each other in top 32. Yes. And yeah, it's going to be quite a good times, I think. I think so. Let's do it. Yes. No niin, kisapäivän treenit on ajettu. Ihan hyvin sai treenattua. Olisiko ehkä jopa 10 rengasta ajettu. Ja niin ihan hyviä ajo sujuuhun, mutta viimeinen chase niin oli vähän paskaa ja vähän liian sisälle kakkosella, mutta ei se mitään, se on hyvä, se muistuttaa nyt sitten kun menee ajaan, niin että pitää pysyä oikealla linjalla. On the left-hand side, Mika Keskikorpi, the 9 seed in the number 46, had struggled then with the engine belt, then decided that it wanted to try and snap in his running. He only got 1 run in qualifying. The other side is the number 3 of Kaitak Ho, running for Gold Core, then the branch of Zero Mileage Lubricants in the blue and white.
Mika Keskikorpi with 800 brake horsepower. It is an identical mix of M2s that have got to go out there and show what they've got. So, if you want to see some amazing battling out there, now's the time. There is the greens, and we're going to get ourselves underway then here. Mika Keskikorpi then having the control of the lead, and Kaitak Ho is going to have to try and follow him around, and he's very low. He can't engage it there through OZ2. Really struggling, having to grip the handbrake massively. Now we go in towards OZ3, and now through the ITGs. Oh, getting way too wide there in the back. Kaitak Ho gets left for toffee, and that is big in terms of role and responsibility there. Mika Keskikorpi is in the driver's seat then with that role and response there. You can see very low and shallow, had to fight hard to get back to the door at sideways angle. Then the gap came out. What was that came popping out? Was that one of the windows there that was going through a piece of perspex then going by? That almost took out the drone off of Mika Keskikorpi there. Oh, we'll get a look at this one here in the slow-mo, see if it's going to come back out. Look at it here. Comes off the left there, and it's flapping about in the wind, and just as it comes back to try and transfer over, it's going to go flying off then. I think, are we going to see it here as it goes on by in? But something absolutely popped up there from one of the seals, and that one certainly giving a bit of a scare to our drone camera then as it goes by. Catching it here in the slow-mo. We'll get it again. So watch this through, getting the transfer over. Boom, there it is. Look at that, what wonderful camera work that's there. And so the window opens up. But Kaitak then on the right, and then Mika Keskikorpi on the left-hand side. So M2s then back on again. Kaitak knowing that he's got a lot of responsibility now to put the run back on as lead. Here we go, second time round, and Kaitak will lead them away. Mika just giving that way, knowing he doesn't want to get too close to his teammate out there, but follows the line lovely there through OZ1 into OZ2. Kaitak letting it hang out. This is a lovely lead run, but Mika is all the way there, fighting to get there. It's shallow in line. Then from Kaitak going through the ITGs, and that's more than enough there for Mika Keskikorpi. I think he put a really astute run back down on the board there. His line was really great. The angle and commitment very much onto position. Very easy to get gapped on a course like this, so the chaser has a lot of stuff to do through the D-cell. Very much leaving more than enough room to transfer, and he had to fight hard to get back there at the ITGs 3 and TG4. It was somewhat clean from Kaitak Ho, but I don't think it was clean enough to mitigate the damages done in the chase there of running way too far out wide through ITG2, which left no room for ITG3. Mika Keskikorpi pulling himself then out of the car to go to his teammate. Danila Vorobiev happy, so too Stepan Zemtsev, and they all go. Stash Dolgic, Denis Denisov, and Vernon making it a 5-0 for Mika Keskikorpi, who will now go to play Matskevich Kirill in top 16. Top 3-2 ajettu ja siitä, ja vastassa oli tosiaan tiimiläinen ja Hokaitakki. Meikä ikkunan etsi mäkeen. Pojat kävi hakeen. Tosiaan jatkossa olen ja kaikki on hyvin, ei mitään. Seuraavana on vastassa noita Supria ja ne on ihan älyttömän kovia. Katsotaan miten pärjää, et siinä on kyllä toi Venäjän pojat on kyllä, mitkä tossa on noin, niin aivan älyttömän kovia. Et joutuu kyllä antaa kaikki. Autoon. Ei mitään käsiä. Täällä voi hukkua autokin. Näköjään. Mun auto vaan katosi. Top 16 kuljettaja esittely. Siinä on Pavel Korpulinski, Tongling, Mits Larner, Aussikuski. Tämä ajoi Jorkin päin. Meikän pirssi on tuolla. Siinä on tykki. Muutako soittelee menee. Tuo tulee mua vastaan seuraavana muistaakseni tää Crossman.
Eikö vaan Matsakevitsi? Jompikumpi. Nyt on tuote. Hapotonta energiajuomaa. Tämä näköinen pullo. Komea pullo kaikille. Aivan 6/5. Hei, sulla ei ollut tommoista tunninkin korkkia. 开的 very good 啊！张老师，你在前在后都起了心了。 Aika raju. On. Aika raju. 亮哥照见我们批房，然后张老师说完之后。 One time up car though to another because Matskovich Kirill, the Belarusian from Minsk, is up against the Finn Mika Keskikorpi for Zero Mileage Lubricants then by way then of a wonderful place called Himanka in Finland. Here comes the chance then. Matskovich Kirill will set us off then into position. Mika Keskikorpi taking as much of an angle as he can then as he initiates. He gets right up into it then, into OZ1, OZ2, matches that one exactly how it needs to. Rear flat then going away for then Matskovich Kirill, and Mika Keskikorpi is all over him on this run. It was a lovely run as a lead by Matskovich Kirill, but Mika Keskikorpi has said, well, it's looked so difficult for so long for everybody, I'm going to make it look easy. What a run by Mika Keskikorpi. He has not come to play second fiddle to nobody in terms of this one. He wants absolute, unequivocal chances to go and battle with the very best. And that was a lovely run to see here in top 16. So Matskovich Kirill is there. They watch on at Zero Mileage Lubricants here for ZM team. Time up, hoping that it will be Artyom versus Matskovich in top 8. They can only get 3 into super top 4 if it all lines up the way that it needs to. So, let's go. Let's get ready. Mika Keskikorpi leads. Matskovich Kirill is there in second, and Matskovich is right up there first. Shallow angle as here goes the chance for Mika Keskikorpi. Matskovich Kirill is right there. Doesn't quite offer as much angle, and Mika's gone deep. Mika's gone deep and straight over, and he takes the coat and lead. Oh, that's a huge mistake out there from Matskovich Kirill. Couldn't follow on. That was a messy end to it. You cannot go and overtake. Ooh, I'm interested to see this one from the judges. I am really interested to see this one from the judges' perspective here. It is a no-no to go and overtake. Yes, Mika Keskikorpi missed the zone at ITG1. That's one thing. But you don't go cut the course and you overtake. Matskovich Kirill trying to follow. Shallow has to grab then the handbrake to get it to enter. And he goes just as deep and realises, I've got too much speed, I've just got to go ahead. Wow. Wow, wee wah. Mika and Matskovich. The 2 M's out there. And look, the way that Matskovich Kirill was there, what's the 2 options he's got? He either zeroes it out or he just chucks it into the rear. And here is the results. 5 across the board for Mika Keskikorpi, who knocks out Matskovich Kirill in top 16, and he will go to face Artyom Shabanov in top 8. Top 16 ajettu ja me jatkoo. Toiseen vetohon niin rengas ylikuumeni kyllä liikaa ja tästä syystä niin mä menin sinne mutkaan ja yritin vielä kaasulla, niin ei vitsi, ei tapahdu yhtään mitään. Ja viime kerralla rengas vähän oli vielä pyörähtänyt vanteella, niin ne laittoi nyt meille kapiamman takavanteen ja taas tiputettiin 0,1 painetta. Nyt on 1 ja 3 paineja. Nyt tulee vastaan viime kisan voittaja ja oliko se lajitteluiden voittaja ja niinku paras, mikä täällä on. Koitetaan laittaa poika kotiin ja voittaa tämäkin veto, mutta kaikki on muuten pelaa hyvin ja Jarkko näytti menevän kaas just jatkoon, niin molemmat ollaan nyt top 8, eli top 8 seuraava. Ja pojat tekee hyvää työtä. Mä lähdin menee, niin yhtäkkiä vesilämmöt 121. En tiedä mikä on juttu, mutta tää tärisee vaan tää.
First up, the boss of all bosses, Artyom Shabanov, the number 77, who took Super Top 4 yesterday, who got number 1 in qualifying for the second consecutive meet, up against Mika Keskikorpi in that number 46 for Zero Mileage Lubricants, has seen the boss go away and now knows with 800 brake horsepower in his BMW, he's going to have to give Artyom Shabanov something to think about. Welcome to Top 8, where the margins get thinner and everyone wants it just a little bit more. Shabanov in control. Mika Keskikorpi right up against the door. Into OZ2. Mika comes back at it. OZ3's all over him. Artyom Shabanov with a wonderful lead run. But Mika, oh, he starts to slip. Mika starts to slip. Oh, that's the door opened. It looked absolutely brilliant from Mika Keskikorpi through the sweepers. But when it got to Titan Technical, he was not transferring as well as he should. Late, and that's the key, caught in the smoke late on the transfer. Mistake. Shabanov on the chase with the 2JZ GTE. 2JZ 800 only for Mika Keskikorpi. Game on, lads. Mika, what can you find? Artyom, hold on to him. Part 2 of Top 8, first part goes. Mika Keskikorpi looking to give it a lie, and Artyom Shabanov is there at his door. Now looking to get a transfer, back slightly there is Shabanov, hiding in his shadow into OZ3, and slight there deviation on the line. Working to try and get it back on the transfers, and it's right there is Artyom Shabanov as they go and cross. Very, very nice run. OZ2 here, hides in his shadow. Back at him at OZ3, not at the door, but at the rear tyre. Giving it everything he possibly can. Artyom on the left, Mika on the right. Confirmation, 5-0. Artyom Shabanov books his place in top 4 round robin for time up. Oho, ne oli ne kisat siinä. Top 8 ulos. Ihan tosi kova toi tyyppi tuo, mikä on viime kisan voittaja tosiaan ja lajittelu 1. Mutta omaan ajovirheeseen meni. Liidi oli hyvä, ei mitään. Seissi se vähän sen, niin sitten niin siellä vähän jäi savuun, niin se meni vähän sillä lailla, mutta eka kerta uudella pirssillä ja kuitenkin sillä lailla, että taso on kova ja pystyy ajaa ihan hyvin. Ja kaikki on ihan ok, että kyllä se siitä pikkuhiljaa lähtee. Nyt ei enää pyörinyt vaan kumi niin paljon vanteella, vähän on pyörähtänyt nytkin. Ei paljon. Mukava reissu. Et, kaikin puolin kaikki jees ja sai syöttää ja varmasti hyvää treeniä Mastersia varten kanssa sitten. Sitähän täältä tultiin hakehenkin sitten. Mut joo, ei päästy nyt palkinnoille, niin katsotaan, että tullaanko vielä joskus käymään vai ei, vai mitä tapahtuu, mutta semmoista tällä kertaa. Jorki Kas top 8 valitettavasti tipahti pois, mutta ihan ollaan tyytyväisiä, ei kai siinä mitään. Molemmilla oli vähän ongelmiakin autoissa välistä ja sitten saatiin kaikki kuntoon ja Nexut teki hyvää hommaa ja ei mitään. Kiva reissu. Ei olisi välttämättä joku vuosi sitten uskonut, että mihin drifting vie, että ajetaan toisten autolla toisten tiimissä Kiinassa niin täällä kuskina. Se on sellaista, ei mitään. Ne on menossa palkintojen jakoon. Se ketä vastaan ajoi ja hävisi, niin voitti koko roska. Taas. Palkintojen jakotilaisuus. Nyt taitaa alkaa sitten tai ottavat tuohon autoa näköjään. Tiimipalkinto 3. Kaitaks? 然后呢，希望那个下一场我们在宁波，要预告一下，下一场的 Nyt maistetaan, että mille maistuu. 因为好不容易我们中国人来到了
我们中国人能请来到了这么多的职业场队，欧 Puhuttelee. 洲各地的冠军， On hyvä, 俄罗 on 斯 hyvä. 的冠军，日本的冠军，世界各地有名的车手来到我们这里。 Thank you. 然后最重要是在最后这个时候呢，说完了。Yes. 跟他们签名，这是很难得的机会，好不好？不然你就要飞欧洲、芬兰、跟巴斯克，到俄罗斯去到日本去，对不对？都不用在诺亚就是对于好不好？好了，恭喜所有的获奖车队与获奖的选手。然后等一下呢，在我们 Siellä 颁 on 奖结束 jotakin 之后呢 porukkaa. 我们会 En tiedä pitäisikö meidän olla tuolla. Ei varmaan. Kisapäivä ohi. Vielä on yksi juttu jäljellä, eli käydään Zeromilaken tiimin kanssa syömässä. Eikö niin? Kyllä, nyt lähdetään syömään. Ja tää on aika upea juttu, tänne tulee 1000 jälleenmyyjää niitten perheineen paikalle ja voin kertoa, että on jengi. Kyllä. Nyt meillä on semmonen tilanne, että nimmareita on vähän kirjattu lakkeihin. Täällä on 1000 ihmistä. Ja tää on niinku niitten pääjuttu. Ne kertoo täällä öljystä. Ja sitten se on niinku aina siellä, missä on drifting kisat ja siellä niin ne pitää tää niinku tän pääjutun. Ja mikä on niinku semmonen niinku palaveri tai mikä tää nyt onkaan. Niin me ollaan nyt sitten täällä ja me ollaan niinku täällä nyt niitä kuljettajia, mitä on ollut tänään katsomassa. Eli niitä oli pelkästään oikeastaan Zero Milesin porukka. Niitä oli 1000 henkilöä oli katsomassa tuolla kisoja. Siisti juttu. Vai mitä? On, tää on siisti homma, tää on oikeesti oikein kermanen. Sit noi on ihan hulluja vielä, nää kiinalaiset tuolla, ne oikeesti repii näitä lippiksiä, kun näitä heitellään kohta tuolla sun muuta, niin se on ihan käsittämätöntä ja niin erilaista kuin Euroopassa. Se on aika hienoa. Kyllä. Mulla on vaan 6 lakkia, mitä mä heitän, niin ne loppuu nopsa. Nyt alkaa meidän juttu, eli me alkaa nyt keskustelemaan driftingistä ja sitten sen jälkeen niin me mennään nyt sitten heittelee vähän lakkia. Siistiä. 我们也一起选一位代表来上台，在今天这样一个温馨场。